RP si kurremo che lei. Liimaa tänne samalla. Laitetaan tämä tavalla tuosta.
safe by then. La solita pare. Sei, dai, dai, dai. Joo, tää oli karkkaa homma tässä. Saataan kaikki karkkaa. Tasaan. Tuossa viime puolesta mä tuosta vielä liikin. Mä voin tuosta ruveta kiinni. Nippelä tieto voi laittaa. Vielä mä osuin siihen. Niin. Nyt on ruuvi siinä ruuvi. Se pitää sitä tuosta kasassa. Sitä samalla tuo liimanen ja ruuvi samalla. Että pysyy varmasti sillä tavalla. Pysyy. Lisää vaan ruuvia tänne. Mutta ruvetaan hiipit ja liikaa. Nyt me ruvetaan tänne yksi, sitten alkaa me ruvi yhteen. Sitten me vaihdetaan politipaikka, eli tämä politipaikka nyt tähän. Ruvetaan heti. Vaihdetaan politipaikkaa. Tää oli hyvä, että tuo pituus tuo. Tää pituus ihan.
ja täältä kuusi on aika pitkä. Ne mitä mä äsken olin, niin tota... Otetaanko sarjaa? Nyt se on siinä. Nyt mä puretin laitan vielä paremmin tähän pysymään ja tää pysyy ja puretin paremmin. Ei, se on pakko tämä on pohja tämä. Ja olisi vielä se toinen. Mä en haluta vielä tekemään vielä. Maalata vielä muurit, maalata ehkä vielä. Aina tää on kova sekti. Mä oon tästä.
Ei totta maalta, mutta tiedä. Mitä tuli tää toinen tähän, mutta mä en saa sitä kolimosta. Eli että mä saataisin kolimossa. Mä liipataan toinen tohon vielä. Ilmeisesti on kaksi, päätään nopein. Päätään tuvet ja pitää paikan verran pitää. Niin. Tämä ottaa hetket pois. Tätä haittaa meitä yhtään, mitä tää on. Lisää Tuo yksi puri tuo korjattu.
tak ruwe.